Moi! Tervetuloa Siinaan Satusohvalle. Nyt luetaan kirja Pikkutoukka Paksulainen. Pikkutoukka Paksulainen. Kuu paistoi öisin puun lehdelle, johon oli kiinnittynyt pienen pieni muna. Yhtenä herttaisena sunnuntai-aamuna, auringon noustessa kirkkaana ja lämpimänä, paf! Munasta putkahti esiin pieni nälkäinen toukka. Toukka lähti heti paikalla etsimään syötävää. Maanantaina se söi reijän läpi omenan, mutta ei tullut vielä kylläiseksi. Tiistaina se söi reijän läpi kahden päärynän, mutta ei tullut vieläkään kylläiseksi. Keskiviikkona se söi reijän läpi kolmen luumun, mutta ei tullut vieläkään kylläiseksi. Torstaina se söi reijän läpi neljän mansikan, mutta ei tullut vieläkään kylläiseksi. Perjantaina se söi reijän läpi viiden appelsiinin, mutta ei tullut vieläkään kylläiseksi. Lauantaina se söi palan suklaakakkua, jäätelöä, kurkkua, juustoa, makkaraa, tikkukaramellia, leipää, nakkimakkaraa, leivosta ja melonia. Ja illalla sen vatsa tuli kauhean kipeäksi. Seuraavana päivänä oli taas sunnuntai. Toukka oli jo melkein terve ja söi reijän läpi vihreän lehden. Toukalla ei ollut enää nälkä. Päinvastoin se oli oikein kylläinen, eikä se ollut enää pieni. Se oli kasvanut suureksi ja lihavaksi. Toukka rakensi itselleen pikkuruisen talon, kotelon. Ja siellä se oli piilossa kolmatta viikkoa. Sitten se nakersi kotelon seinään reijän, tunkeutui siitä ulos ja... Voi ihmettä! Toukasta oli tullut suuri ihana perhonen. Sen pituinen se.